Minulla on liian pitkät korvat. Pitäis mennä parturille. Minä menen parturille. Upsista, sattuiko sinuun? Ei minuun sattunut, minä vain olen vähän, ei mitään. No minä tulin pyytää parturiaikaa. No sehän sopii. Koska sinä tulisit? No nyt! No nyt heti! Tule nyt heti! Minulla on aivan liian pitkät karvat. No joo, no menenpäs kyllä ammeeseen. Menen. Noin, aletaanpas, harjataanpas eka vähän sun tukkaasi. Noin. Sitten vähän suihkutetaan vähän. Suihkutetaan vähän sitä. Noin. Ja sitten vähän kuivataan. Vielä. Noin. Ja sitten oot valmiina leikattavaksi. Siis sun karvas. Koska tämä on ohi? Ihan kohta on tää nyt. Noin, niin sitten vielä vähän harjataan, niin tulee hyvä. Noin, valmista. Kiitos. Kiitos, olen todella iloinen, kun sain hyvän kapauksen. No niin, minäpäs tässä taida lähteä syömään taas ruohoa. No niin, menipäs paikasta, koska se pitää siivota. Laitetaanpas harja. Hupsista, tämä on kaatunut. Nostan sen. Laitetaan toi tuohon ja laitetaan toi pystyyn. Ja vielä tupsis. Pitää nostaa. Minäkin olen vähän kömpelä. Toivottavasti lehmän kömpelyys ei tarttunut minuun. Noin. Nyt on valmista. Heippa, minä tarvitsen vähän siistyyttää tähän minun turkkiini. Onko se mahdollista? Kyllä se on. Istupas ammeeseen. Näin. Sitten vaan noin ja vähän suihkutan. Sitten mä vähän harjaan sua. Noin. Ja vähän vielä puolet. No niin. Ja sitten nyt vielä vähän harjataan. Siis tuolla kautta pitää nostaa. Noin. Nyt olet siisti. Oi kiitos. Nyt minä näytän hyvältä. Näytän todella hyvältä. No eipä kestä. Tuu joskus uudestaan. Joo. Tulen. Nyt minä pitää lähteä.
Kauas meni paikat sutkuiseksi. Pitää taas sivuta. Onneksi Harja pysyi paikallaan. Vähän noista. Otetaan toi. Ja tohon. Ups. Otetaan toi tohon ja tähän. Noin. Tää on puhdasta. Voisin mennä nukkumaan. Väsyttävä hirveesti. Huhhuh. Ai anteeksi, olin vähän nokosilla. Mitäs asiaa? No sitä, että voisitko laittaa minulle uuden kampauksen? No totta kai voin. Mitäs haluat? Minkälaisen kampauksen haluat? Jonkun semmosen tyylikkään kampauksen. Okei. Laitetaan tyylikäs kampaus. Istupas ammeeseen. Joo. Niin. Upsista, koos täällä nyt on? Taisin olla minä itse. No. Laitetaan tuoli takaisin. Ja sitten laitetaan sakset ja tuoli ja sitten laitetaan Harja tohon noin. Ja sitten vielä tuolta toi suihkepullo. Näin. Ensimmäisen asioiden pitää vähän harjata. Pitää harjata. Noin, nyt on hyvä. Sitten vähän puoletaan. Laitetaan vielä vähän. Tai laitan niitä suihkuttaa. Noin. Ja sitten voidaan vielä vähän harjata. Niin tulee hyvä. Noin. Valmista on. Voi kiitos. Olen todella iloinen. Heippa, lähden tästä. Au. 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 Mitä hätänä? Ei mitään, tipuin vaan ylhäältä. Ei mitään hätää. Pörttö. No, oletko kunnossa? Olen ihan kunnossa tässä. Ei mitään. No, minä tästä lähden. Muutes, sinä näytät todella tyylikkäältä. Missä olit? Olen parturissa. Missä se parturi on? Minäkin haluan. Minä voin tulla näyttämään. Tule. Tule perässä. Hei, tule. Tule perässä. Mennään. Koputa sinä oveen. Kuka siellä? Minä olen Miuku. Minä haluan tämmöisen samanlaisen kampauksen, mikä Pekallakin. Okei, kai se onnistuu. Istupa ammeeseen. Ja noin. Näin. Niin.
Voisitko sinä vähän jäädä auttamaan? No totta kai, voin jäädä. Mitä minun pitää tehdä? Voisitko järjestää vähän paikkoja? Okei, voin. No, laitapas kaikki tavarat. Mutta minä tarvitsen eka suihkepulloa, mutta laita kaikki muut. Okei, kyllä se käy. Minä menen nyt. Noin. Sitten laitapas vielä tänne päin. Teen tämmönen ämmittäminen. Noin. Nyt syötetään vielä tästä edestä. Kiitos. Koska tämä on valmis? Tämä on ihan pieni. Pitää vielä vähän harjata. Hei! Täällä ei ole yhtään siivottu. Täällä on vaan sotkettu. Anteeksi, kaikki vähän kaatui. No, eikä se paljon haittaa. No, ei haittaa. No, harjataanpas vähän. Noin. Harjattu, nyt olet valmis. Jeehuu! Olen valmis. Lähden tästä kotia. Heippa! Heippa! Niin nyt meidän pitää laittaa vähän paikkoja. Kuka siellä? Täällä olen minä, Susanna. Moikka Susanna, mitä sinä haluat? Haluan samanlaisen kampauksen, mikä minullakin. No okei, kai se nyt käy. Ja sinullakin on samanlainen kampaus. No niin on. Miuku otti sen minulta mallia. Joo. Istupa nyt ammeeseen. Teen sinulle samanlaisen kampauksen. Okei. Mielestä menen ammeeseen. Niin. Tarvitsen eka suihkepullon. Ja noin. Noin, sitten harja. Ja sitten tosta noin vähän kuivataan. Noin, olet valmis. Kiitos. Nyt minä lähden kotia. Hei hei. Hei hei. Minäkin tästä lähden kotia. Hei hei. Hei hei. Oho, ja olipas kova päivä. Nyt pitää siivota. Laitetaan suihkepullo tohon. Toi tohon ja sitten sakset tohon ja tohon noin. Huhhuh. Ja voi mennä nukkumaan nyt.